tosi mukana auttamassa Keski-Suomen kuntaliiton keskussairaalan toimintaa, sillä Pudokaalan tämänvuotinen tuottolahjoitetaan Keski-Suomen keskussairaalan lastenosaston tuki ry:lle. Ensimmäisenä esitellään tänään Pudokaalassa esiintyvät seurat ja ensimmäisenä pyydän estraadille taekwondo. Sitten taiva. Ja sitten hieman uudempaa vertaa. Aikia. Seuraavana tulee solintsikempo. Ja sitten Jikotai ry:stä Aikido. Jujutsu. Karate. Judo. Ja pudokoulu. Jyväskylän pudoseurat toivottavat läsnäolijat tervetulleeksi ja perinteiseksi muodostuneeseen pudonäytökseen. Näytökseen osallistuvat judon, karaten, jujutsun, aikidon, solintsikempon, jaidon, taidon ja taekwondon harrastajat. Tekniikoiltaan lajit ovat hyvin erilaisia. Yhdistävänä tekijänä on aseeton itsepuolustus sekä fyysisen ja henkisen kunnon kehittäminen. Näytöksen tavoitteena on esitellä lajien perustekniikoita ja eroavaisuuksia, jotta jokainen voisi valita itselleen sopivan harrastuksen. Pudolajeja voidaan harjoitella kuntoilu- ja itsepuolustuslajeina sekä toisaalta myös kilpaurheiluna. Päämääränä on koko vartalon kehittäminen, notkeus, voima, nopeus, koordinaatio ja kestävyysominaisuuksia harjoitellaan tasapuolisesti. Harjoituksessa pääpaino on tietenkin lajitekniikan kehittämisessä. Kasvatukselliset seikat, kuten kohteliaisuus ja toisen turvallisuuden huomioon ottaminen, ovat oleellinen osa harjoitusten kulkua. Lajit vaativat pitkäjänteistä ja jatkuvaa perusharjoittelua, joten ajatukset taitojen väärinkäyttämisestä ovat äärimmäisen epätodennäköisiä. Vain henkisesti vahvat ja kestävät jaksavat harjoitella sille tasolle, että voidaan puhua todellisista pudolajien taitajista. Heidän ei tarvitse todistella taitojaan harjoitussalien ulkopuolella. Pudolajien antama henkinen kasvatus perustuu harjoittelun vaatimaan ankaraan kuriin ja dojo-tapoihin. Pitkäaikaisille lajien harrastajille pudolajit ovat tapa elää terveesti ja tasapainoisesti yhdessä muiden ihmisten kanssa ja heidän joukossaan. Kokonaisuudessaan pudolajien anti harrastajalleen on moninainen. Se opettaa luottamusta omiin kykyihin ja mahdollisuuksiin. Keskittymiskyky paranee ja myös fyysinen kunto kohenee. Jokaisen pudokan tavoitteena on mustanpyön saavuttaminen. Se ei ole merkkinä vain teknisestä osaamisesta, vaan yleensäkin pudoaarteiden sisäistämisestä. Pudolajit ovat saavuttaneet viime vuosina suuren suosion jyväskyläläisten keskuudessa ja seurat ovat vakiinnuttaneet asemansa kaupungin urheiluelämässä. Jyväskylässä pudolajien aktiiviharrastajia on 1 000 ja uusia kurssilaisia tulee vuosittain noin 700. Nuorisourheilu on useiden pudolajien päällimmäisenä teemana. Jyväskylä on liikuntaystävällinen ja vireä urheilukaupunki.
Kiitettävää kaupungin taholta on ollut pudolajien ottaminen selkeästi mukaan kaupungin liikuntasuunnitelmaan, mutta suunnitelmat ovat toistaiseksi jääneet vain suunnitteluasteelle. Lajin harrastajilla on huutava puute harjoitustiloista. Hippoksen monitoimitalon nykyiset tilat ovat käyneet riittämättömiksi vastaamaan kysynnän vaatimuksiin, ja Kuokkalan liikuntahallissa ei ole tatamia. Tarjoamme kaupungille yhteistyötä. Hippoksen monitoimitalon alakerran mustapohjaisessa hallissa olisi tilaa lajin harrastajille, kunhan olot luotaisiin kuntoon. Useat pudolajit tarvitsevat pehmeän harjoittelualustan eli tatamia. Se on kustannuskysymys, mutta uskomme investoinnin tuottavan tulevaisuudessa tulosta. Ja voimakkaan nuorisotyömme vuoksi odotamme kaupungin aloitetta. Jäämme odottamaan yhteistyötarjousta. Toivotamme läsnäolijat vielä kerran tervetulleeksi näytökseen viihtymään, tutustumaan ja näkemään pudolajien kiehtovaa maailmaa. Pudokaalan aloittavat Jikotai ry lasten pudokoululaiset, jotka ovat iältään 9-11-vuotiaita. Pudokoulu on erityisesti lasten tarpeiden pohjalta syntynyt ryhmä, joka on ainoa laatuaan Suomessa. Yleensä lapsille tarjotaan ainoastaan eri lajien omia juniorikursseja, mutta Jikotai pudokoulu on erikoinen nimenomaan sen vuoksi, että judo, karate ja jujutsu ovat yhdessä tutustuttamassa lapset eri lajeihin. Tulevana talvena lajivalikoimaan lisätään vielä aikido, joten lapsille on tarjolla todella monipuolinen pudoharrastus. Pudokoululaisten harjoittelu koostuu monipuolisesta perusliikunnasta ja erilaisista leikeistä, mutta tämän lisäksi he harjoittelevat kaikkien seuraamme pudolajien perustekniikoita. Parhaillaan ja tuota pikaa nähtävässä näytöksessä lapset esittelevät muun muassa perustorjuntoja, lyöntejä ja potkuja sekä kaksi karate-kataa. Olkaa hyvä.
tästä peruskurssista sen verran, että ryhmä 1, eli uudet 9-11-vuotiaat ilmoittautuminen tiistai 14. päivä syyskuuta kello 17 Kuokkalan väestönsuojan painisalissa. Ja ryhmä 2, eli 9-11-vuotiaat, mutta vanhat jatkavat tiistaisin kello 18.30 Kuokkalan painisalissa, torstaina kello 17.30 monitoimitalolla. Ja sitten nuorten pudoklubi, eli ryhmä 3, 12-14-vuotiaat, uudet, ilmoittautuminen maanantaina 13. päivä syyskuuta kello 20.00 Kuokkalassa. Ja seuraavana on vuorossa sitten judo. Termi judo tarkoittaa pelkää taitoa joustavuutta. Aina judo sopii kaiken ikäisille ja kaiken kokoisille. Sitä voi harrastaa ikään, sukupuoleen tai voimien katsomatta kuka tahansa. Laji pitää mielen virkeänä, vartalon notkeana ja kehittää fyysistä kuntoa. Ei ole harvinaista, että lain peruskursseille ilmaantuu jo keski-ikäistä väkeä sekä toisaalta vasta koulunsa aloittaneita lapsia. Kaikkia heitä yhdistää halu oppia jotain uutta ja ihmeellistä. Erilaiset koordinaatioliikkeet ovat oleellinen osa judotekniikkaa. Mitä harjoitellaan yöarvoa katsomatta jokaisessa harjoituksessa. Ukemi, eli kaatuminen, kuuluu jokaisen judokan perusharjoitteluun. Oleellista ukemissa on lyönnillä vaihdettaminen, kun saavutaan mattoa. Ukemia voidaan tehdä eteen, taaksepäin tai sivulle tai pukin yli ylösnousta. Vastustajan vetäessä jatkamme vastustajan liikettä myös jalkaheitoista. Seuraavaksi tulemme näkemään jalkaheitoista osoitusvarin. Sidonnat, puristukset. Näemme esimerkkinä harjoitusin lonkkaheittona, mutta jatkamme sidonta.
käsilukosta. Näemme taiotusin jatkuna kuinka. Lopuksi näemme, että judon periaatteiden mukaan teknisesti parempi, vahvempi, mutta ylimielinen vastustaja voi kohdata voittajaksi. Seuraavana esittelyvuorossa on Hikotai ry Karate. Karate on nykyään yksi suosituimmista pudolajeista Suomessa. Se sopii mainiosti kaikenikäisille ja kokoisille harrastajille ja se on hyvä tapa ylläpitää peruskuntoa, mutta se antaa aseet myös itsepuolustukseen. Tässä seuraamme tytöt esittelevät itsepuolustustekniikoita, jotka soveltuvat erityisesti naisille. Ja muistattehan, että keväällä Hikotai järjestää taas perinteisen naisten itsepuolustuskurssin, jonne kaikki naiset ovat tervetulleita. Itsepuolustuskurssilla opetellaan muun muassa nyt nähtäviä tekniikoita. Karate koostuu erilaisista lyönneistä, potkuista, torjunnoista sekä niiden yhdistelmistä. Tekniikoita harjoitellaan usein pareittain, sillä pariharjoittelu opettaa oikean etäisyyden, ajoituksen sekä suorituksen hallintaa. Tässä kolme paria esittelee samaan hyökkäykseen eri vaikeusasteisia tekniikoita. Kata on ennalta määrättyjen liikkeiden sarja, joka muodostaa kokonaisuuden. Jokainen kata on tarina, jossa kuvaillaan taistelu. Tekijän tehtävä on näyttää taistelun kulku kohta kohdalta hyökkäyksineen ja puolustuksineen. Tässä näemme ryhmäkata, jota voidaan harjoitella myös aseiden kanssa.
kuuluvat erilaiset aseet Shorinjiroi karaten harjoitteluun. Asetekniikkaharjoittelua kutsutaan kokudoksi. Monet karaten aseista ovat vanhoja maatyökaluja, joita kekseliäät talonpojat käyttivät puolustakseen itseään aikana, jolloin aseiden kanto oli kielletty muilta kuin samuraita. Tässä näemme tonfat, joita aikoinaan käytettiin myllynkiven pyörittämiseen sekä puumiekan eli bokken. Viimeksi mukaan tulleet aseet ovat nimeltään sait, ja alun perin niitä käytettiin apuna riisin istutuksessa. Tavallisimmin käytetty ase Shorinjiryun karatessa on veitsi. Harjoittelu aloitetaan ensin ilman veistä tai puupuukon kanssa. Vasta sinisestä vyöstä ylöspäin sallitaan oikean puukon käyttö harjoittelussa. Tässä näemme erilaisia puolustuksia veitsellä tehtyä hyökkäystä vastaan.
peruskurssi alkoi maanantai 6.9. ja mukaan voi tulla vielä torstaina kello 17 Kuokkalan väestösuojan tanssisaliin. Ikota jäädyy karate. Seuraavana esittelyvuorossa jujutsu. Jujutsun historia juontaa juurensa noin 4000 vuoden takaa. Aivan tarkkaa tietoa sen synnystä ei kuitenkaan ole. Jujutsun varsinainen kultainen kausi oli Japanissa vuosina 1603-1867, jolloin siellä oli useita jujutsu-koulukuntia. Nämä testasivat ja kehittivät lajia. Jujutsu-koulukuntien tarkoituksena ei kuitenkaan ollut vanhojen perinteinen ylläpito tai tehokkaan liikuntamuodon löytäminen, vaan jujutsu oli sota- ja taistelutaito. Tällöin ei jujutsulla vielä ollut mitään tekemistä harrastustoiminnan kanssa. Kaikki jujutsutekniikat testattiin todellisessa taistelussa, ja jos jokin tekniikka oli huono, eli epärealistinen, eikä vastaanottanut tarkoitustaan, se jätettiin pois. Niinpä nykyiset jujutsutekniikat ovat toimivia ja realistisia. Jujutsu on kehitetty sekä aseelliseen että asettoman hyökkääjän torjumiseen. Sana ju tarkoittaa pehmeää ja jujutsu tekniikkaa. Sanat kuvaavat osuvasti lajin luonnetta, sillä jujutsu perustuu pääasiassa nopeisiin ja oikea-aikaisiin suorituksiin. Siinä ei tarvita raakaa voimaa ja niinpä jujutsu on sopiva liikuntamuoto kenelle tahansa ikään tai sukupuoleen katsomatta. Seuraavaksi vihreän työn tekniikoihin.
Jujutsun Suomeen aikoinaan tuonut Auva Niiniketo sai vuoden 1992 aikana luvan nimetä kehittämänsä tyylisuunnan. Nimeksi valittiin Hokutoriu. Japaninkielisellä nimellään halutaan kunnioittaa Jujutsun syntymämaata Japania. Nimi tarkoittaa pohjoista tähtikuviota Otavaa. Nimi kuvastaa sitä, että täällä Suomessa on Jujutsu kehittynyt omaan erikoiseen suuntaansa. Tyylisuunta eroaa muista siten, että siinä ei harjoitella vain erilaisia temppuja, vaan kaikki temput ovat perustekniikoiden kombinaatioita. Vyöjärjestelmässä tekniikat perustuvat edellisen vyöasteen tekniikoiden pohjalle. Huomioon harjoittelussa on otettu myös pohjoismaisen ihmisen erilainen ruumiinrakenne verrattuna itämaiseen. Hokutoriu harrastajalla on mahdollisuus itsepuolustusharjoittelun lisäksi osallistua kilpailutoimintaan. Piste jujutsu, Hokutoriu, knockdown ja kickboxing otteluihin on tekniseen osaamisen puitteissa mahdollisuus niin ikään osallistua. Jälleen palanen elämän karua todellisuutta koulukiusaamista. Tässä näytöksessä nähtävien tekniikoiden lisäksi jujutsuun kuuluu myös pamppu, veitsi ynnä muita tekniikoita. Ja sitten ylempiä vyöhytekniikoita.
jujutsu. Aikidon tekniikka valikoimaan kuuluu käsilukkoja, sidontoja, heittoja ja kuristuksia. Puolustaja eli nage voi monella eri tavalla hallita hyökkääjää ja tukea ja ohjata häntä haluamaansa suuntaan käyttämällä hyväksi hyökkääjän käsien niveliä, jalkoja tai päätä. Raajojen hyväksikäyttö on kuitenkin vain pieni, joskin näkyvä osa aikidoa. Todellinen ja toimiva tekniikka kohdistuu aina hyökkääjän keskustaan ja painopisteen hallintaan. Käyttämällä hyväksi ranteen tai kyynärvarren niveliä horjutetaan tai ohjataan hyökkääjän painopistettä. Käsilukoista aiheutuva hetkellinen kipu on ainoa haitta, joka hyökkääjälle tuotetaan. Pysyvää vahinkoa tuottava tekniikka ei kuulu aikidon henkeen. Tarkoituksena on ainoastaan osoittaa hyökkääjälle, että hänen hyökkäyksensä on täysin turva. Aikidossa tuhotaan hyökkäyshalu, ei kykyä hyökätä. Aseilla harjoittelu kuuluu olennaisena osana aikidon harjoitteluun. Puupiekka, puukeppi ja pukko lisäävät harjoitteluun vaativuutta ja harjoittelija kykenee aseharjoittelun jälkeen ymmärtämään paremmin aseettomien suoritustapojen merkityksen. Melkein kaikki aikidon tekniikka soveltuu sekä aseettoman että aseellisen hyökkäyksen torjumiseen. Miekalla ja kepillä harjoittelu voidaan jakaa neljään eri alueeseen. Yksinään harjoiteltavat tekniikat, parin kanssa harjoitettavat tekniikat, asehyökkäyksen torjuminen aseettoman hyökkäyksen torjuminen aseella. Aikidon hyökkäysmuotoja on noin 20 kappaletta ja ne koostuvat tartuntaotteista käsiin ja harjoituspukuun sekä lyönneistä ja potkuista ja näiden yhdistelmistä. Samoja tekniikoita harjoitellaan polviltaan niin, että toinen on polvillaan ja toinen pystyssä sekä molemmat pystyssä. Peruskurssilla tekniikan tekeminen aloitetaan pysähtyneestä tilasta ja helposta hyökkäysmuodosta ja vasta hieman pitemmälle edistyneet harjoittelijat tekevät tekniikan luonnollisesta liikkeestä. Jiu-vasa on vapaata harjoittelua, jossa hyökkääjä hyökkää joko sovitulla tavalla tai oman mielensä mukaan.
Puolustautuja joutuu sopeutumaan hyökkäykseen, voimatta ennakolta päättää, minkä tekniikan tekee. Puolustautuminen kahta tai useampaa hyökkääjää vastaan, japaniksi taninzudori, on vaikein ja vaativin aikidan harjoitusmuodoista. Se vaatii nopeita refleksejä ja ajoitustaitoa sekä puolustautujalta että hyökkääjältä. Hyökkääjät tulevat eri suunnilta yhtä aikaa joko tarttumalla tai lyömällä. Puolustautujan täytyy ajatella koko hyökkääjäryhmää yhtenä ja kontrolloida sitä sen mukaan. Hänen on vältettävä juuttumista paikoilleen ja osattava väistää hyökkääjien ohitse ja sivuille. Aikido. Seuraavana esittelemme Soritsu Kempon, joka on Japanista kotoisin oleva itsepuolustuslaji. Näytämme ryhmässä erilaisia perustekniikoita, sovellettuja tekniikoita ja sen jälkeen pareina ja pienempinä ryhmänä erilaisia tekniikoita. Olkaa hyvä. Midari matsurema!
lisätietoja Soritsin Kemposta. Saatte esitteistä, jota teille on jaettu, sekä tuolla eteisen puolella olevalta pöydältä, jossa voidaan myöskin kertoa tarkemmin kiinnostuneena asiasta. Alkeiskurssimme alkaa Jyväskylässä huomenna illalla täällä Judosolissa puoli 9 ja torstaina Säätätalossa kello 8. Kiitoksia. Soritsi Kempo. Sitten Aiki Kempo. Aikien ry:ssä harjoiteltava aikido perustuu pääasiassa Soi Nishion kehittämään aikidoon. Nishio Sensei on aloittanut aikidon harjoittelun vuonna 1951 Morihei Uesugan henkilökohtaisena oppilaana. Nishio Senseillä on 800 aikidossa sekä myös dan-arvoja muistakin lajeista, esimerkiksi jaido 800, judo 600, karate 500. Nishion opettama aikido perustuu toimivuuteen ja tehokkuuteen. Liikkeet ovat pienempiä ja tehokkaampia, ja atameja, eli liikkeitä tehostavia iskuja, käytetään useammin kuin normaali aikidossa. Lisäksi asetekniikat eroavat olennaisesti Suomessa harjoitettavasta aikidosta. Nishion aikidossa harjoitellaan myös katanalla, eli japanilaisella miekalla. Aikiken ry:n pääohjaajana toimii Kai Koskinen. Ensimmäinen dan toimii myös jatkuvasti vartijoiden kouluttajana ja armeijan kantahenkilökunnan opettajana. Aikiken ry:ssä opastetaan ja koulutetaan myös ampuma-aseiden käytössä. Mikäli haluatte oppia perinteistä ja toimivaa aikidoa ja kokeilla henkisiä ja fyysisiä rajojasi, tervetuloa harjoittelemaan Aikiken ry:hyn. Ikäraja 15 vuotta, kurssimaksut aikido 300 markkaa, hintaan sisältyy aikido passi ja sitten jaido 250 markkaa. Yhteyshenkilöt Janne Muhonen, puhelin 283-530, ja Sami Lehvonen, puhelin iltaisin 241-567. Vartijoille, poliiseille ja kantahenkilökunnalle aikidon peruskurssimaksu on 200. Aikidoa harjoitellaan maanantaisin 7:30-9 monitoimitalon judosalissa. Samaan paikkaan myös keskiviikkoisin 17:30 ja torstaihin samaan aikaan 17:30-19. Ja asetekniikkavuoro on sunnuntaina 8:00 jäähallin tanssisalissa. Jaido on kendon, jujutsun ja kiudon tapaan eräs japanilainen pudon muoto. Kuitenkin se eroaa näistä kolmesta edellä mainitusta olennaisesti. Jaido on harjoittelua yksin samuraimiekalla eli katanalla tai alkuvaiheessa puisella harjoitusmiekalla eli bokkenilla. Jai on tupessa, kun miekka on vedetty esiin loppuun kendoa. Tämän määritelmän on antanut nykyajan japanilainen mestari. Jaijutsu sisältää monia eri tekniikkajärjestelmiä vedettäessä pitkää ja joskus lyhyttä miekkaa tupesta ja jatkamalla samaa liikettä käyttäen asetta hyökkäävästi vastustajaa tai vastustajia vastaan. Se on myös opiskelua, kuinka palauttaa miekka tuppeen liikkeiden päätteeksi kadottamatta zanssin ja tietoisuutta välittömästä tilanteesta. Eräs johtava mestari sanoi 19 vuosisadan tyylistään, oppiminen ja opiskelu eivät yksistään riitä. Ilman ankaraa opiskelua ja omankohtaista tekniikan harjoittelua, eli se tarkoittaa, kunnes käteesi ja mielesi liikkuvat harmonisesti, kunnes pystyt ajattelemaan automaattisesti ja tiedostamattomasti, et voi hallita miekkailutaitoa. Päämäärä on korkea, hengen ja tekniikan yhdistämisen taso. Omori Riuaissa kaikkia katoja harjoitellaan antamalla suurin mahdollinen paino fyysiselle hallinnalle, pehmeälle liikkeelle sekä mielen ja hengen tasapainolle. Katsoja saa todellakin vaikutelman, että välitön taistelun läheisyys on suurimmalta osalta pudonnut pois. Tämä on do-tekniikoiden erikoispiirre vastakohtana vanhoille jutsutekniikoille.
Tämä tyyli opettaa kuitenkin paljon kurinalaisuutta ja lajin perusvaatimuksia. On tärkeää ymmärtää, että jaijutsu ei ole missään mielessä urheilua. Jaikata vaativat pitkää ja vakavaa harjoittelua täydellistyäkseen. Jaijutsu on todella soturitaito. Jaita ei koskaan tulisi harjoitella ilman mestarin antamaa alkuopetusta. Kun vedämme miekan, ensiksi liike on hidas, sitten nopeampi ja lopuksi vastustajaan kohdistuva lyönti on kuin tuuli. Kendomestari Tanaki ja Masami. Tätä lajia voit harjoitella tiistaisin 8:30 monitoimitalon judosalissa, perjantaisin 8:30 jäähallin tanssisalissa. Tässä hokeita, joka on yksi kolmesta kilpailulajista.
Hokei on huvitteellinen taistelu useampaa vastustajaa vastaan. Tässä esillä kaksi eri hokeita. Sinivöiset tytöt ovat harjoitelleet vuoden. Ja niiden käyttöä liikkeessä ja yhdistelminä. Thank you.
tekniikat tulevat vasta myöhemmässä harjoittelussa. Seuraavana esittelyvuorossa on Jissen eli ottelu. Taideottelussa viimeisenä on Tenkkai, ennalta suunniteltu ottelu 5-1 vastaan. Tenkkai on myös yksi joukkuekilpailulajeista. Kurssille tulijoilta ei suinkaan vaadita minkäänlaista voimistelutaustaa eikä notkeutta, vaan kaikki opetus aloitetaan perusteista. Laji sopii myös erityisen hyvin naisille. Ensimmäiset harjoitukset sunnuntaina 18.9. eli ensi sunnuntaina kello 15 täällä monitaidon toimitalon judosalissa. Ja vielä sanoisin, että todellakin tämä laji sopii todella hyvin naisille, että tervetuloa myös kaikki tytöt. Kiitos. Se oli Taito ja sitten Taito. Taekwondo on korealainen itsepuolustus- ja kamppailulaji. Se on kehittynyt vanhoista korealaisista taistelutaidoista aina olympiakilpaurheilulajiksi asti. Taekwondo tarkoittaa käden ja jalan tietä. Harjoitus voidaan jakaa neljään osaan. Perustekniikka, liikesarja, ottelu ja itsepuolustusharjoitteisiin. Tässä näemme liikesarjaharjoittelua. Liikesarjat ovat harjoituksistamme eniten henkistä puolta kasvattavia. Vaikka taekwondon potkujen ja lyöntien taito, yksi tärkeimmistä päämääristämme on henkisen puolen kehittäminen. Seuraavaksi saamme nähdä hieman otteluharjoittelua. Nämä ottelijat ovat harrastaneet lajia 2-3 vuotta, ja kahdella heistä on kokemusta yksistä SM-kilpailuista. Ottelussa säännöt sallivat potkut päähän ja panssariin, ja myös lyönnit panssariin ovat sallittuja. Potkut eivät saa osua työtoren alapuolelle, ja myös muut tekniikat ovat kiellettyjä, esimerkiksi pyyhkäisyt. Come on!
erinäisiä potkuja, joita on runsaasti. Ensin tytön näyttävät jotkin peruspotkuja. Hieman vaativampia potkuja, joihin kuuluu muun muassa erilaisia hyppipotkuja. Lihasvoimaa voidaan käyttää joskus jopa elokuvan materiaaliin. Tämän meille tulee todistamaan ylemmät vyöt murskausharjoituksilla. Koska sinne vielä mahtuu. Ja tämän kurssin hinta on 200 markkaa ja kesto on 3 kuukautta. Alkeiskurssin harjoitukset pidetään 3 kertaa viikossa. Torstaina kello 18 Lyseon palvelusalissa, lauantaina kello 18 täällä monitoimitalolla ja sunnuntaina kello 10 myös täällä monitoimitalolla. Tämänkertainen jo järjestyksessään 6. pudokaala. Aulassa on vielä...